Teräs on aikamme materiaali. Teräs pitää pyörimässä. Ilman sitä emme tulisi toimeen. Seppä on monen sukupolven ajan hallinnut teräksen salaisuudet ja muovannut materiaalin mieleiseen. Hyvällä syyllä seppää onkin pidetty yhteisönsä arvohenkilönä. Metallista rautaa osattiin tehdä 1500 vuotta ennen Kristusta. Maakuopissa kuumennettiin malmia puuhiilillä, jolloin rauta pelkistyi rakeiksi. Rakeet taottiin suuremmiksi kappaleiksi ja moniksi ihmisen tarvekaluiksi. Myöhemmin uuniin opittiin puhaltamaan palkeiden avulla ilmaa, jolloin pelkistys nopeutui. Sama raudanteon periaate tuli teollisessa mittakaavassa käyttöön masuuniprosessissa, joka vielä tänäänkin on tärkeä vaihe teräksen valmistuksessa. Maamme ensimmäiset masuunit käynnistyivät 1600-luvun alkupuolella. Masuuneissa käytettiin aluksi raaka-aineena järvimalmia, myöhemmin vuorimalmia ja polttoaineena puuhiiltä. Koskien partaille syntyneissä rautaruukeissa rauta mellotettiin kankivasaroilla teräkseksi ja taottiin levyiksi ja tangoiksi. 1800-luvun puolivälissä kehitettiin menetelmiä mellottaa sulasta metallista terästä, jolloin metalli lujittui ja sen valmistus nopeutui huomattavasti. Terästuotteiden massavalmistus tuli mahdolliseksi. Teräksen tärkein aineosa, rauta, esiintyy mineraaleina kallioperässä. Kiven rautapitoisuuden ollessa riittävän korkea puhutaan malmista. Tehokasta malmin etsintää harjoittamalla pyritään turvaamaan terästeollisuuden tarvitsemien raaka-aineiden saanti. Rautamalmi louhitaan joko maanalaisista kaivoksista tai avolouhoksista. Kotimaiset rautamalmivarat eivät tänä päivänä riitä terästeollisuutemme raaka-aineeksi, vaan osa malmista joudutaan tuomaan ulkoa. Malmin jalostamisessa teräkseksi muodostaa ensimmäisen vaiheen raudan pelkistäminen. Metallisen raudan valmistus tapahtuu masuunissa, joka on 10 metrien korkuinen kuiluuuni. Sen yläpäästä panostetaan sisään vuoroin sintrattua rikastetta ja vuoroin koksia. Alhaalta pesän läpi puhalletaan kuumennettua ilmaa. Happi polttaa koksin ja kuumentaa panoksen korkeaan lämpötilaan. Palaessaan koksin hiili yhtyy rautaoksidin sisältämään happeen pelkistäen raudan, joka valuu sulana masuunin pohjalle yli 1600 asteisena. Sula rauta lasketaan masuunista muutaman tunnin väliajoin kuljetusvaunuihin. Masuunissa syntyvä kuona otetaan talteen ja hyödynnetään muun muassa maanviljelyksen ja rakennusteollisuuden käyttöön. Runsaan hiilipitoisuutensa takia rauta on haurasta. Sellaisenaan sen käyttö on vähäistä. Rauta on jalostettava teräkseksi. Teräksen valmistuksessa on kyse raudassa olevan hiilen poistamisesta 4% alle 1% ja jopa 0,5 promilleen asti. Tätä hiilenpoistovaihetta kutsutaan teräksen mellottamiseksi. Sulan masuuniraudan mellotukseen teräkseksi käytetään nykyään yhä yleistyvästi happipuhallustekniikkaa. Sillä on voitu lyhentää mellotusaika aikaisemmasta 4-6 tunnista jopa 15-20 minuuttiin. Hiili poltetaan hapen avulla, joka johdetaan suurella paineella sulan metallin sisään. Sulasta teräspanoksesta otetaan näytteitä, jotka välittömästi analysoidaan ja saatujen tulosten perusteella tarkennetaan prosessin kulkua. Toinen tärkeä teräksen ominaisuuksiin vaikuttava vaihe on seostus, joka tapahtuu mellotuksen lopussa. Käyttämällä romua voidaan säästää raaka-aineita ja energiaa. Romu on tavallaan puolivalmiste teräksen tuotannossa. Romun kysyntä on suurempaa kuin tarjonta, ja siksi sen tehokas talteenotto ja uudelleenkäyttö
on kansantaloudellisesti tärkeää. Teräsromun sulatukseen käytetään valokaariuunia. Uuniin laskettuihin elektrodeihin johdettu sähkövirta sulattaa panoksen. Ruostumattoman teräksen valmistukseen käytetään sähköuunikonvertteriyhdistelmää. Teräsromu sulatetaan ensin valokaariuunissa ja mellotetaan sekä seostetaan konvertterissa. Mellotettu ja käyttötarkoituksensa sopivaksi seostettu teräs on saatettava kiinteään muotoon. Se täytyy valaa. Perinteinen valumuoto on kokillivalu, jossa teräs jähmettyy kappaleiksi muoteissa, eli kokilleissa. Teräksen valamisessa Suomen terästeollisuus on kaikkein pisimmällä maailmassa. Teräksestämme yli 80% valetaan terästehtaiden yhteydessä olevissa jatkuvavalulaitoksissa. Tämä on uudenaikaisin menetelmä. Siinä teräs lasketaan tasaisena virtana valukoneeseen. Jähmettynyttä terästä vedetään alaspäin sitä mukaan, kuin uutta terästä lasketaan kokilliin. Kiinteän muodon saanut teräsvalanne katkotaan koneiston loppupäässä jatkokäsittelyyn sopiviksi aihioiksi. Noin 2/3 maamme terästuotannosta valssataan levytuotteiksi. Esikuumennettua levyaihiota ajetaan pyörivien valssitelojen välitse. Näiden välistä rakoa pienentämällä saadaan levy ohennetuksi sen käyttötarkoituksen vaatimaan paksuuteen. Levyn valssauksen perustyövaihe on kuumavalssaus. Tämä tapahtuu joko levyvalssaimessa, jossa valmistetaan järeimmät levyt, tai nauhavalssaimessa, jossa teräs valssataan nauhakelalle. Kuumavalssattu nauha voidaan jalostaa kylmävalssaimissa edelleen ohutlevyiksi. Kylmävalssaimen läpi tulevat markkinoille myös ruostumattomat teräkset. Terästämme jatkojalostetaan muun muassa sinkityiksi ja muovipinnoitetuiksi katelevyiksi ja hitsatuiksi putkiksi. Näin syntyvät tankoteräkset. Ohuemmat pyörätangot valssataan langoiksi. Langoista valmistetaan edelleen muun muassa verkkoja ja nauloja. Terästangot ja levyt ovat koneenrakennusteollisuuden tärkeitä raaka-aineita. Muun muassa monissa tunnetuissa automerkeissä käytetään suomalaista terästä. Teräs voidaan valaa myös valmiin kappaleen muotoisiin muotteihin, vaikkapa laivan potkureiksi tai perärangoiksi. Maamme terästeollisuus on kansainvälisesti katsoen nuorta. Se on rakennettu pääosiltaan vasta viime vuosikymmeninä. Se on tekniikaltaan uudenaikaisimpia maailmassa. Maassamme on myös korkeatasoinen metallurginen koulutus ja kansainvälisellä tasolla oleva teräksen tutkimus- ja tuotekehitystyö.
Terästuotantomme jalostetaan pitkälle kotimaassa ja sen korkeatasoiset tuotteet kattavat yhteiskuntamme monet tarpeet. On tärkeää, että teräksen saanti metalliteollisuudellemme on turvattu omalla tuotannolla. Teräksinen perusteollisuutemme työllistää yli 10 000 hyvin koulutettua ammattimiestä ja naista. Teräksen jatkojalostuksessa saa työpaikan yli 10-kertainen työntekijäjoukko. Teräksen raaka-aine on luonnossa. Myös terästeollisuuden on toimittava tasapainossa luonnon kanssa.